terve taas täällä kaikille. Se olen minä, Hämäri Ompe, ensimmäisen kerran kuvaamisen parissa. Ja ensimmäisen videon teki tuo minun kaverini, eikä tiedä sen YouTube-nimeä, joten antaa olla. Ja nyt on vähän huono swagin laitto, tai no, ihan sama. Nyt kerron tästä tästä kanavasta siis kerron tässä videossa. Ja tässä videossa tulee olemaan tänään tulee olemaan minun kanava. Ja kun siis minä saatan tulla tekemään tänään kanavan. En tule tekemään tänään kanavaa, ehkä teen huomenna tai ehkä tänään, en tiedä. Sitten siellä tulee olemaan Minecraft-videoita ja sen semmoisia pelivideoita yleensäkin. Ja joskus tulee olemaan tämmöisiä, mitä nyt teen, infoa esim. Kanavasta, mitä tulen tekemään. Ja tänään saattaa tulla joku hölmöilyvideo tai sitten joku muu video, että teen jotain pihalla esim. Mut mä kysyn siltä kaverilta, mitä me tehtäis. Tai jos me tehdään jotain yhdessä. Mut se sitten pitää tehdä videopuheluna, koska se ei ole täällä tänään. Se oli just äsken täällä. Tai mun 2 kaveria oli tänään täällä. Ja 2 koulukaveria, niin ei. Multa hupun päähän. Mulla on huono. Noin. Eli, no niin. Vitsi, kutittaa silmää ja kaikkialle nyt tällä hetkellä. Ja voin näyttää tässä minun mitallinikin. Eli harrastan jalkapalloa myös tällä hetkellä. Niin. Elikkä, jos tykkäsitte videosta, lisätkää kommentteihin ja tykätkää ehdottomasti. Painakaa ihan millä tahansa sitä like-buttonia ja älkää ei tykätkö tästä videosta. Tavoitellaan tälle videolle vaikka 10 tykkäystä. Ihan mahtavaa, jos me saadaan se. Ja muistakaa myös tilata kanava, ja tuolla mun naapuri se vähän häiritsee, mutta se olisi ehkä tältä päivältä tai no niin, mutta se olisi moro.